Minä olen Pipsa. Tässä on pikkuveljeni Jyri. Tässä on äitipossu. Ja tässä on isäpossu. Pipsapossu. Pipsan joulu. On jouluaatto. Pipsa ja Jyri lähtivät postittamaan joulupukille kirjoittamiaan kirjeitä. Tässä ovat Pipsan ystävät. Kuka on eka postilaatikolla? Kaikki lapset postittavat kirjeen joulupukille. Mitä te toivotte, että joulupukki tuo? Skootterin, Avaruusaluksen. Pikkukitaran. leluhiiren, Höppönarun. Trumpetin. mailan ja pallon. Jyri toivoo leikkijunaa joulupukilta. Minä haluaisin jojon! Herra Zebra hakee postin. Johan nyt vallan. Postilaatikko on täynnä. Me ollaan kirjoitettu joulupukille. Kirjeet täytyy ehdottomasti toimittaa perille asti. Pukki asuu Korvatunturilla. Näen osoitteesta. Jos aion ehtiä tänään Korvatunturille, en ehdi jäädä jorisemaan. Heippa! Pipsaa. Jyri. Nyt lähdetään hakemaan joulukuusta. Pannaanko menoksi? Pannaan, isäpossu. Matkaan, hus! Neiti Kani pitää 6-vuotia. Morjens, neitikani. Morjens! Tultiin 6 ostoksille. Kuusia kyllä löytyy, kunhan ette halua juhannus- tai vappukuusta. Moisia ei ole. Me halutaan joulukuusi. Niitä on satoja. Tässä ovat pikkukuuset. Nuo ovat turhan matalia. Tässä ovat keskikokoiset. Haluamme isomman. Oletko ihan varma? Näyttävät hienoilta. Tässä on suurin kuuseni. Otamme sen. Kaupat tuli. Herra Härkä voi kantaa sen autollenne. Herra Härkä! Joo! Morjes porukat! Kookas yksilö tämä! Onko auto kookas? On se. Missäs kärry on? Tässähän se. Meidän auto ei taidakaan olla kovin kookas. Isäpossun ei auta muu kuin valita toinen kuusi. Höpsistä, äitipossu. Valittu mikä valittu. Minä kannan tämän kotiin. Siellä tavataan. Sielläpä siellä. Joo. Terve! Terve. Missähän isäpossu viipyy? Toivottavasti kuusi on kunnossa. Kukahan siellä puhkuu? Se on isä. Joulukuusi tulee. Isä, oliko kuusi raskas? Se oli painavan puoleinen, juu. Toivottavasti kuusi mahtuu meidän taloon. Totta kai. Isäpossu huolehtii siitä. Onpa tosiaan kaunis kuusi. Kiitos, että kannoit sen koko matkan kotiin asti. Ilo on minun puolellani. Sitten koristellaan. Pipsa ripustaa Kimalle nauhat. Nyt kuusi kimmeltää. Jyri ripustaa pallot. Äitipossu kietoo kuuseen jouluvalot. Ja isäpossu kiinnittää latvaan tähden. Noin. Tähtänen kuusen latvassa, näin toivottaa joulua. Olipa kaunis laulu. Ja kaikki pikkupossukaiset illalla rehki. Hienoa, Pipsa. Nyt on aika. Hei, se jatkuu. Tuo tähtänen kuusen latvassa. Laulaminen taitaa riittää. Tiedättekö, mikä päivä huomenna on? Joulupäivä! Tässä on välipalaa joulupukille. Isä, miksi joulupukki tulee savupiipusta? Mitä vikaa meidän talon ulko-ovessa on? Hyvä kysymys. Kysy häneltä, jos törmäätte. Mutta joulupukki ei tule, jollette te käy nukkumaan. Nyt sänkyyn.
Mahtoiko herra Zebra viedä meidän kirjeet joulupukille? Taatusti vei. Kerkko toivoi avaruuslaivaa, Lotta skootteria, Pedro kitaraa. Muistatko sinä ihan kaiken, mitä on toivottu? Tottahan, toki minä muistan. Se on tärkeä juttu. Hyvää yötä, pikkupossukaiset. Kauniita unia. Jyri, minä ehdotan, että valvotaan, kunnes joulupukki tulee. Jyri nukkuu. Minä ainakin aion pysyä hereillä koko yö. Pipsa nukkuu. Mikä kiiti äsken ikkunan ohi? Mikä tuo ääni oli? Jyri, minä heräsin siihen, että katolta kuuluu kova jyskytys. Siellä on joulupukki. Joulupukilla on vielä muutama lahja jaettavana. Pipsa toivoo jojoa, Jyri haluaa junan. Joppa. Savupiipusta ei meinaa mahtua ikinä sisään. Voi sentään. Lahjalista jäi katolle. Useimmat savupiiput ovat inhottavan nokisia. Ahaa, isäntäväki on jättänyt pukille lihapiiraan ja juotavaa. Herkullista. Ho. Jyri, joulupukki tuli. Ahaa, tervehdys lapset. Kerrohan kuka olet. Minä olen Pipsa. Eiköhän tämä nuori herrakin tunne jonkin nimen. Tuo nyt on vaan Jyri. Hauska tutustua, Jyri. Toitko sinä lahjoja Jyrille ja minulle? Saatoin tuodakin. Saadaanko me avata ne nyt? Joudutte odottamaan aamuun. Joulupukki, kuinka osaat tuoda kaikille oikeat lahjat? Minulla on lista, jonka olen näköjään huukannut. Voi. Minulla on enää muutama paketti jakamatta. Lotta lampaalle, Kerkko koiralle, Pedro ponille. Minä autan. Lotta toivoi skootteria, Kerkko avaruusalausta, Pedro kitaraa, Noora leluhiirtä, Saara mailaa ja palloa, Kaisa hyppynarua ja Rebekka trumpettia. Kiitos, Pipsa. Ilo on minun puolellani. Hyvä. Lähden viemään viimeisiä lahjoja. Pukin täytyy siis taas survoutua tähän simpuran savupiippuun. Joulupukki, meillä on kyllä ihan ulko-ovikin. Hyvät hyssykät, sehän on loistava ajatus. Hei vaan, Pipsa ja Jyri. Hei vaan! Hauskaa joulua. Ho, ho, ho. Herätys, Pipsa ja Jyri. Lahjat odottavat. Isä, äiti, me tavattiin joulupukki. Hän jätti meille nämä lahjat. Jyri sai leikkijunan. Pipsa sai Pipsan ystävät tulivat. Hauskaa joulua, Pipsa. Hauskaa joulua teille myös. Mä sain skootterin, Minä avaruusaluksen. Pikkukitaran. leluhiiren, mailan ja pallon. Hyppynarun, trumpetin. Kaikki toivomukset toteutuivat. Joulupukki oli tosi nokkela. Itse asiassa se olin minä, joka kerroin joulupukille teidän toivomukset. Nyt sinä höpsit, Pipsa. Se on totta. Jyri ja minä tavattiin joulupukki. Mummipossu ja ukkipossu tulivat. Oikein hauskaa joulua. Hauskaa joulua. Katsokaas, onpa suuret saappaanjäljet. Katolla on sattumoisin kosolti samanlaisia jälkiä. Minä sanoin, totta se on. Minä tapasin joulupukin. Hauskaa joulua, Pipsa. Ota kiinni, jos saat.
Ota kiinni, jos saat! Tämä on kaikkien aikojen paras joulu. Pipsa possu. Pipsa